Moikka ja tervetuloa Tuntsereihin 2021. Mä esittelen teille nyt tämän Tuntsereiden kilpailualueen, joten tulkaa mukaan. Tulossa Tuntsereihin yleisöksi, niin seuraathan tätä yleisöviittaa ja mikäli sä tuut hevoskuljetuksella, niin jatka tätä tietä suoraan. Tässä on sujuvaksi nimetty alue, joka toimii traileriparkkina hevoskuljetuksille. Täältä löytyy sujuvan toinen pääty, josta kuljetaan hevosten kanssa kohti kilpailualuetta. Ensimmäinen kenttä on nimeltään verryttelykenttä, mutta seuraathan tarkasti ohjeistusta siitä, missä oma verryttelysi ja suorituksesi ratsastetaan. Kenttä tässä on nimeltään hiekkalaatikko. Hiekkalaatikon vierestä löytyy keskikenttä. Kun jatkat matkaa keskikentän ohi, niin saavut alueelle, johon järjestetään palkintokanslia sekä täältä löytyy juhlakenttä. Täältä keskikentältä kulku tänne juhlakentälle hevosten kanssa tapahtuu tätä reittiä pitkin. Täältä tornirakennuksen alakerrasta löytyy kilpailukanslia ja tämän rakennuksen toisesta päädystä löytyvät WC-tilat. Sekä sitten rakennuksen takaa on kulku buffettiin. Asiointi kansliassa tapahtuu tämän luukun kautta. Kulku buffettiin tapahtuu tästä. Tuolta derbykentän takaa löytyy VIP-rakennus sekä tästä buffetin kulmalta löytyy maastoestekenttä. Kun jatkat matkaasi maastoestekentän ohi, niin oikealta etuviistosta löytyy estekenttä ja vasemmalta etuviistosta koulukenttä. Ja tältä näyttää estekenttä. Juhlakentän takaa viimeinen löytyvä kenttä on nimeltään koulukenttä. Tässä oli esittely Ypäjän kilpailualueesta. Lisäinfoa on luvassa someen sekä Kipaan sitä mukaan, kun sitä valmistuu. Tervetuloa kilpailemaan viikonloppuna!